Moi kaikki! Mä ajattelin tänään kuvata teille eBay-ostoksista videoita, koska mä oon taas viime aikoina ostellut sieltä ihan hirveästi kamaa. Teille, ketkä ei tiedä mikä eBay on, niin se on periaatteessa vaan tällainen internet-alusta, johon kuka tahansa voi mennä myymään tuotteitaan tai niinku mitä tahansa tavaroita. Niitä voi ostaa joko huutokauppaamalla tai sit ihan niinku suoraan. Suurin osa niistä myyjistä on ehkä Kiinasta, ja ne tuotteet tulee Kiinasta ja ne on valmistettu Kiinassa. Tai siis on siellä ihan niinku ympäri maailmaa myyjiä ja tuotteita ja kaikkea, mutta varsinkin se niinku tuotekunta, mihin mä keskityn, niin ne tulee kiinalaisilta myyjiltä Kiinasta ja ne on tuotettu Kiinassa. Joten siihen liittyy paljon sellaisia kysymyksiä, niinku ekologisia ja eettisiä kysymyksiä, mutta me ei nyt paneuduta niihin, koska jokainen saa tehdä omat valintansa sen suhteen. Mut kuitenkin mä voisin sanoa, että vaikka mietin paljon tällaisia kysymyksiä, niin mä myös harrastan aika paljon tällaista eBay-shoppailua. Niitähän nyt vielä tällainen muistutus, että eBayssä siis ne kaikki myyjät ei välttämättä oo luotettavia. Yleensä jos mä ostan jonkun tavaran, niin sit se mä oon saanut siihen niinku idean just tällaista videoiden kautta. Joten sen takia mä haluan itsekin tehdä tällaisen videon, niin sit muut voi saada niinku ideoita, että mitä ehkä sieltä voisi ostaa ja mikä on niinku luotettavaa ostaa tavallaan. Tai että mitä voi olettaa saavansa. Sen pidemmittä puheitta mennään videoon ja aloitetaan ensimmäisistä ostoksista. Ensimmäisenä mulla on täällä tällainen luomiväripaletti, jossa on 15 eri väriä. Ja mä voisin niitä osan niitä swatchata. Voi tosta. Katsotaan miten nää näkyy. Niin, jos te saatte tästä nyt mitään selvää, niin siis tän hinta oli jotain pari euroa. Mä laitan näiden hinnat tohon näkyviin sitten tähän näytölle, kun mä käytän tätä nykyään niinku melkein joka arkipäivä. Tää on tällainen hyvä. Mä oon tänäänkin tehnyt mun meikin sille. Tää on tällainen 2 minuutin luomiväri make look. On siis tosi hyvän laatuisia niinku, koska eBayssä on paljon sellaisia huonoakin luomiväripaletteja, niin tää nyt on nykyään hyvä, että näissä on pigmenttiä ja nää on tosi tasaisia, siinä ei oo mitään sellaisia. Nää ei oo liian pulverisia tai jauhosia väriä, että nää on aika, siis ei mitään hirveän pigmenttisiä, mutta on näissä kuitenkin niinku pigmenttiäkin, mutta tosi tasaisia ja helppo blendaa. Et siis todellakin 2 peukkua. Ja sit seuraavaksi, tästä on tullut niinku ihan yksi mun lemppari, vaikka mä oon nyt vähän rikkonut sen tuolta, mutta siis tällainen niinku varjostus- ja korostuspaletti. Mä ostin tän sen takia, koska mä olin niinku kuullut arvostelua, että tässä on tällaiset aika harmaan väriset varjostusvärit, mikä on musta ihana, koska mä en halua mitään oranssia väriä mun naamaa, vaan niinku jos oikeasti haluaa varjostaa jotain naamassa, niin sitten se varjo pitäisi olla vähän niinku enemmän harmaa, että se näyttää aidolta. Sitten taas jos haluaa niinku enemmän niinku näyttää siltä tosi brunaa, niin sitten tietenkin joku lämpimämpi sävy on hyvä. Mutta tässä on 2 hyvää väriä, mä käytän tätä tummempaa niinku tässä poskiluiden alla, mutta en oikein muualla. Ja sitten tätä lämpimämpää sävyä, niin vähän niinku kaikkialla. Ja sitten sit mä oon nyt käyttänyt näitä 2 korostusväriä ihan niinku silleen peruspuuterina. Vähän silleen sekoittain. Mulla on yleensä tosi rasvainen iho, mutta nää oikeasti pitää sen jotenkin mattana niin kuin melkein koko päivän. Niin kuin, no, noi on enemmän niin kuin korostusvärejä, että niitä ei kuuluisi käyttää silleen puuterina kokonaamalla. En nyt siis kokonaamalla, mutta just silleen T-alue, niin posket. Loppujen lopuksi kyllä se melkein niin kuin menee kokonaamalla. Seuraavaksi sitten. Anteeksi, että tää on nyt näin sotkunen, koska tätä mä oon käyttänyt, tällä mä oon leikkinyt ja kokeillut kaikkea mahdollista. Tää on siis tällainen 12 värin, mitä nää on tällaisia kriimivärejä. Niin nää on tällaisia pigmenttejä ja tässä on 12 eri väriä. Täältä löytyy, nää on muuten niinku mattavärejä, mutta sitten täällä on 2 kiimaltavaa kultana ja hopea. Ja niissä on niinku tällaista ihan pientä, ei glitteriä, mutta tällaista shimmeriä. Ne teistä, ketkä on vähän enemmän kiinnostunut meikeistä, niin varmaan tietää Mufeen eli Make Up For Everin sellaisen Flash Palettin, joka on niinku tasan tää paletti, mut se maksaa jotain yli 100 euroa. Ja mä en todellakaan aio kuluttaa sitä niinku tällaiseen palettiin, jota mä en kuitenkaan
tuu käyttää päivittäin. Että vähän niin kuin enemmän sellaisia kokeiluja. Mä sain tän jollain kympillä tai alle kympillä. Siis täytyy myöntää, että en mä oo koittanut sitä Makeup Foreverin flash-palettia. Että en voi sanoa sen laadusta sinänsä. Se kuulemma on tosi hyvä laatu. Niin kuin värit on tosi kirkkaat. Ihan niin kuin tässäkin. Niin kuin, että tää on kokonaan melkein pigmenttiivää nää värit tässä. Mitä mä oon kuullut muilta ihmisiltä, niin tän laatu on kyllä aivan tismalleen sama kuin siinä. Ja mä myös niin kuin uskon, että voi olla mahdollista, että on ihan samat tuottajat, tää voi olla joku kakkoslaadun tuote, koska nämä kaikki värit ei tule ihan samaan niin kuin kohtaan. Että joitain on enemmän, joitain vähemmän, niin sit musta tuntuu, että tää voi olla joku kakkosluokan tuote. Ja ne ei vaan voi myydä sitä niin kuin Makeup Foreverin nimellä. Siis pitää muistaa, että nämä on tosi... Tai siis kun nämä on tällaisia vahavärejä, joo vaha... vahamaisia värejä, niin ne ei näytä hirveän luonnollisilta, ne voi olla tosi sellaisia paksun näköisiä naamalla, että mä en välttämättä käyttää sitä, että ihan koko naamassa ellei ole sellainen vahva iltameikki, mutta niin kuin jos haluaa käyttää peitevärinä, niin nämä on tosi hyvät, ja niin kuin mullakin jotenkin, niin kuin varmaan tosi monella on vaikea löytää sellaista meikkivoidetta tai peiteväriä, jotka olisi just oman ihonsa värisiä. Tästä voi niin kuin tehdä ihan minkä värin tahansa, ja esim. Mä käytän, jos mä laitan eniten niinku valkoista ja sit vähän tätä koralliväristä, keltaista, vihreätä, ehkä joskus vähän ruskeata, mutta jos mä käytän niinku peitevärinä, niin en laita sitä. Joskus mä oon laittanut jopa vähän tätä sinistä, niin tosi pieniä määriä ja sekoittaa keskenään, niin niistä tulee sellainen ihonväri ja sit sitä voi muutella vaikka miten lisäämään niinku jotain väriä aina ja kokeilla. Niin täällä voi luoda helposti oman ihonsa värisen ja minkä värisen tahansa, mitä haluu. Ja voi tehdä niinku sitten kans. Mut siis tää on ollut tosi kiva niinku sellainen kokeilu, ja varsinkin jos niinku haluaisi koittaa mitään villimpää meikkiä, niin joo, todellakin voi käyttää luomilla. Siis tätä voi käyttää ihan mihin vaan, täällä voi tehdä vaikka niinku rajauksia ja mitä vaikin keksii. Mä oon nähnyt niinku YouTubessa just videoita, kun jotkut ihmiset käyttää tätä niinku koko meikin tekemiseen, ja se on ihan mahdollista, mutta ei välttämättä käytännöllistä, mutta... Okei, sit seuraavaksi mulla on mun lempparijuttuja, eli tietenkin huulijuttuja. Ensimmäinen jotenkin tähän väliin tällaisen ihan nopsan. Tää on vähän paskanen, anteeksi, mutta siis tällainen laite. Ihan hirmu kätevä. Siis näähän on tällaiset pinsetit, jotka on tarkoitettu dekoripsien asettamiseen. Näin on niinku metallia tai tässä on jotain silikonia päällä, niin se ei pelota laittaa näitä lähelle silmää. Ainakaan niin paljon. Ja nää on kyllä ihan hirveän kätevät. Koska mä tiedän, mulla on aika vähän joku pelko tunkea sellaisia teräviä pinsettejä lähelle silmää. Sitten toisaalta omat sormet ei ole aina riitä. Ja joskus, jos mulla on pitkät vaikka akryylikynnet, niin sit on vaikea laittaa tekoripsiin. Mä en nyt ihan hirveän usein käytä tekoripsiin, mutta silloin joskus käytän. Niin nykyään mä käytän joka kerta näitä. Nää on niinku tosi helppo noukkii ripset ja asettaa ja sen jälkeen painaa vielä kiinni. Niin on tosi kätevät ja maksaa just jotain alle dollarin, että... Suosittelen. Okei, no sitten näihin mun lempiasioihin, eli huuliasioihin. Ensin mulla on tässä tällaiset vähän hassut. Nää oli niin jännittävät. By the way, mä aion tehdä näistä jokaisesta huulituotteesta, mitä mä nyt esittelen, niin oman arvosteluvideon, jossa mä näytän sit kaikista sävyistä, mitä mä omistan, niin mä aion nähdä ne mun huulilla. Ja sitten arvostelen ne tuotteet. Mutta tässä nyt on tällaiset... Kivan piirteen väliset, jotka näyttää tällaisilta huulikiilloilta, joita oli ehkä joskus ala-asteelta. Nää, niinku, tää ulkonäkö ei oo just mikään se viehkeä ja elegantein, mutta nää 6 tuli samassa paketissa ja maksoi just jotain ehkä $2. Siis mitä nää on? Nää ei tosiaan huulikiiltoja, vaan se levität tän huulille, se on sellaiset paksuu huulikiiltoja, tavallaan aika sellaiset tahmeet. Sit sä annat sen kuivuu, vähän niinku, se kuivuu vähän niinku tatuointi. Ja sit se näyttää aika karmeelta. Ja sit sä revit sen pois. Ja sit se onkin niinku sellainen sävyte, tai niinku lip tint. Ja näistä tulee niin natit värit, ja oikeasti niinku nää pysyy koko päivän. Siis ihan sika hyviä, siis mä oon niin... Wow. Ja näissä väreissäkin on oikeasti mun mielestä vaihtelua tosi paljon. Vaikka ne ei oo näin kirkkaat, miltä nyt näyttää. Mut kuitenkin siis... Siis näistä on tullut yksi mun lempituotteista. Nää on niin kivoa just sellaisen päivän, kun ei välttämättä niinku jaksaisi mitään. Tai siis kun ne on niin helppo, että jos ei halua huolehtia huulista loppupäivänä, eikä välttämättä jaksa ottaa niinku mitään huulituotteita mukaan
laukkuu tai mitä sellaista haluaa lähteä, mutta haluaisi niinku, että on jotain. Ja sit laittaa tän ja sit niinku se pysyy tosi pitkään, vaikka niinku söisi ja joisi ja ihan sama. Mutta niinku jossain vaiheessa, jos se kuluu, kyllä niinku kuluu päivän aikaan jonkun verran, mutta jos se kuluu, niin se kuluu silleen tasaisesti, että se näyttää silti luonnolliselta ja se ei näytä niinku mitenkään sellainen, niinku joskus, jos on sellainen kirkas huulipuna, niin se jää niinku lähtee tästä huulien sisäpuolelta ja silleen se ei ole nättiin, mut siis mahtavat. Mahtavat. Shit. Siis mä tiedän, että mulla on pieniä ongelmia näiden huulituotteiden ostamisen kanssa. Mä joskus ostaa vähän liikaa. Mutta tota, ehkä mä otan nyt näistä vaan muutaman käteen. Tässä on nyt niinku uusimmat sävit, mitä mä oon ostanut. Ja musta tuntuu, että, tai siis mä luulin, että näistä ainakin nää kaksi ehkä, tai varsinkin tää, saattaa olla nyt uusia sävyjä niinku tälle vuodelle. Mä oon tota, ostellut näitä viime vuovisia ensimmäisiä ja sitten ostin aika paljon useassa erässä noita lisää. Niin mulla on nyt kertynyt niitä jonkun verran, mutta niitä sävyjä on jotain 30. Mä en todellakaan omista niitä kaikkia, mutta on mun nyt jonkun verran. Mut mä nyt huomasin, että fail, mä oon ostanut viime kerralla yhden värin, joka mulla jo oli. Vaikka mä oon ihan varma, ettei mulla oo tätä. Mut siis tää... Tää on niinku esimerkiksi, mikä mulla on nyt tänään päällä. Ja tää on niinku nyt ehkä mun lemppari, vaikka mulla oli näissä kaksi lempparia, mutta tää on nyt niinku kolme lempparia oli jo. Tää on nyt ehkä mun lemppari, koska niillä ei ole ennen ollut näin kirkkaita värejä, ja nyt musta tuntuu, että tää on ihan uusi väri, tai tätä ei ainakaan ennen niinku ikinä ollut myynnissä, mä en ole löytänyt keltään myyjä. Mitä kirkkaampi väri, niin sen kivempi, eiks vaan? Ja nää itse sanoo olevansa on Long Lasting Lip Gloss, mut kuten voidaan nähdä, niin tässä ei ole mitään kiiltoa, ei mitään niinku huulikiiltoa viittaavaa, vaan ne on siis enemmänkin tällaisia niinku huulilakkoja, kuivuu kokonaan mataksi ja sitten ne pysyy, eikä lähde mihinkään, vaikea ottaa pois, et siihen tarvii hyvän tota, veden kestävän meikinpoistoaineen tai sitten oliiviöljyllä tai kookosöljyllä tai kuitenkin, kyllä sen saa lähtemään, mutta mutta nää pysyy niinku aika hyvin päällä, et vedellä ja mitenkään hinkkaamalta, et eikö saa pois. Nää on ihan mahtavia, nää maksaa yksittäin niinku just jotain 70 senttiä. Tai jotain siis alle dollariin. Tosiaan, aion tehdä näistä sit niinku paremman videon, jos mä sit arvostelen ja kerron enemmän. Ja näytän nää sävyt, niin oottakaa sitä. Mut siis ihan mahtavia, voitte nyt jo mennä ostamaan toi. Niin ja siis ton tuotteen merkki oli Me Now. Se on luultavasti joku kiinalainen merkki, mutta niin paljon mulla ei ollut uteliaisuutta, että mä olisin mennyt googlettaa, että mikä tämä Miina on. Nyt niiltä on tässä, niin tota, en mä tiedä, onko nää ihan tänä vuonna tullut vai jossain tossa, kuitenkin puolen vuoden sisään, en tiedä, mutta nää oli mulle niinku uusi juttu. Mä näin, niinku, kun mä taas kuukausi täällä on katsoa YouTubesta eBay-ostosvideoita, niin sit mä näin, niinku, että ihmisillä oli näitä, että mitä nää on, niinku tällaisia kyniä, tällaisia huulikkyniä tavallaan. Mä toivon, että oli vähän tällainen käytetty, niin otin tässä joku uudempi. Mut niin. Tässä lukee, että nää on soft lipstick. Ja joo. Ja sitten tässä lukee, että nää on powdery matte kiss proof. Niin, tai siis tän nimi on niinku kiss proof. Mä en tajua, mitä se tapahtuu. Mut siis nää on tällaisia tosi tällaiset pehmeät kynää, tällaiset creamy niinku wuuu. Tää vaan menee ja tää niinku väri vaan niinku wuuu. Se on ihan sika väri ja sit se vaan niinku menee ja nyt mun pitää heti pyyhkiä tää pois. Koska mitä tapahtuu tässä nopsaan on, että se kuivuu. Se kuivuu niinku jotenkin mataks, vaikka se on tällaista kynää, mut se niinku kuivuu sellaiseksi samanlaiseksi pinnaksi tavallaan kuin näissä toisissa huulilakoissa, jotka on siis nestemäisenä tuolla purkissa, ne kuivuu mataks. Niin nää kuivuu niinku samanlaiseksi, mut ehkä vielä vähemmän tuntuu huulilla. Ja siis pysyy niin huuli, siis niinku, ne on niinku samaa kuin noi toiset, mut ne on vaan nyt niinku kynämuodossa. Niin nää on ehkä helpompi levittää. Ja wow, siis näistäkin ihan sika hyviä sävyjä, ihan niin vähän erilaisia kuin noissa. Ja on kirkkait ja nudei sävyjä, ja siis wow! Ja sit seuraavaks. Siirrytään vaikka kynsituotteisiin. Eikö mene tästä niinku meikkikynnet? Muut. Siis kun eBay's myydään sellaisia akryylikynsipakkauksia, siis että DIY akryylikynnet, siis siitä saa... Mä en nyt tiedä näitä yhtään mitään termejä, koska mä en nyt perehtynyt tähän. Mut siis tätä nestettä, jota sä tarvit, ja sitten
tässä on kolme tällaista tämän kokoista purkkiä tätä jauhetta, akryylijauhetta, jota sä tarvit. Ja tässä on värit. Läpinäkyvä, valkoinen ja sillä hailakan vaaleanpunainen. Aika läpinäkyvä kans, joilla sä siitä voi tehdä perus sellaisen ranskalaisen manikyyrin, mutta mä oon käyttänyt niitä ihan vaan silleen, että yhtä väriä kerrallaan ja sitten, koska mä laitan siihen kuitenkin niinku lakkaa päälle. Ja sitten tässä pakkauksessa tulee tosi hyvä tällainen isompi viila, jossa on yksi tosi karhea puoli ja sitten niinku aika karkea, joo, niin tota, siis sitä akryyliä saa tosi hyvin viilattuu. Ja kuitenkin. Ja sit siinä tulee tällainen perus sivellin, joka on ihan niinku fine. En mä tiedä, onko tää hyvä vai huono, kun en oo ikään kokeillut mitään muuta. Ja sitten siinä tulee... Niin sit tää tulee tällainen, joka on luultavasti vaan etikkaa, ainakin haisee siltä kynsilakkopullossa olevaa nestettä, joka siis kuivattaa kynnen, että se akryyli tarttuu siihen paremmin kuin sen joku kosteus kadonnut sinänsä. Ja sit täällä on vielä tällainen nail buffer, tällä jos on 4.5 kans. Mitäs on tällainen karhea, sit tällainen vähän sileämpi vielä ja sit tällainen ihan sileä. Ja sit niin aina tätä voi tietenkin käyttää niinku ihan kynsillekin, jos haluaa vaan niinku kiiltoa. Sit siellä on tällaisia niinku tarroja, tavallaan niinku muotteja, jotka sit kun noitaan tosta irti ja laitetaan kynneen, niin sit sormi tulee tuolta niinku ja sit mun kynsi asettuis tohon ja tää taitetaan näin. Jos teitä kiinnostaa tää asia, niin te luultavasti joko tiedätte paremmin kuin minä, että mitä näitä pitää tehdä. Tai sitten voitte katsoa videoita. Ja sit tässä tulee tällainen lasimallio sille nesteelle, mitä sä tarvit. Siis tää paketti on ihan sikahyvä, ne tulee tällaisessa pussissa ja sit sä tarvit siihen vaan niinku nenäliinan messiin, niin sit sä oot good to go. En tosiaan voi valittaa, tästä saa niinku tosi monet kynnet. Tosi moneksi kerraksi riittää akryyliä ja 8 €. Niin jos vaan niinku viittii tehdä, mun mielestä se on ihan hauskaakin tehdä. Sit lisää kynsijuttuja. Mä ostin vähän aikaa sitten eBaystä tällaisia... Mitä ne on? Kynsifolioita tavallaan. Mä ostin tällaisen, joka vähän niinku tulee marmorin näköinen. Tai siis tommonen hassu kivi. Ja sit tällaisen kukka. Wuu! Tällaisen... kullertavan, joka on aika tällainen vaaleakulta, tai tää on musta tosi nätti kulta. Aika tulee hopeakulta. Ja sit tällaisen, tää ei niinku oo peittävä, tää vaan antaa sellainen kynnelle tällaisen pinnan, ja sitten näette niin tällaisen holo, whoop. Ja sitten on vielä tällainen kunnon holo, jee. Ja sit mä ostin kans erikseen tällaisen liiman, jonka tarvii noiden laittamiseen. Ja tää on sellaista siistiä liimaa, joka niinku menee sinisenä, tai sellaisen kuivuu ihan läpinäkyväksi. Nää toimii ihan ok ja ei mulla tästä liimasta ole mitään valittamista sinänsä. Ehkä mä en niinku ite oo mikään maailman paras laittaa näitä, kun mä en oo vaan pari kertaa koittanut. Mut siis mikä mulla eniten on näiden kanssa ongelma, niin mä en oo löytänyt yhtään mitään niinku hyvää päällyslakkaa, mitä käyttää näiden kanssa, koska siis nää tosi helposti lähtee rypistyy ja sillä lailla sit ne ei enää näytä tollasilta hienot. Ja sitten jos niitä käyttää ilman mitään, niin sitten ne niinku päivässä lähtee vaan pois. Se vaan silleen, ne vaan niinku silleen tippuu pois. Siis mä en tiedä mitä niille tapahtuu, mutta ne vaan silleen katoo johonkin. Siis mä en vaan oikein saanut näitä toimii. Mut siis siinä on se siistejä, ei kyllä kans maksanut oikein niinku mitään. No sit seuraavaksi mä voisin näyttää, mulla on täällä niitä tapahtuu. Niin mulla on nyt tässä muutama kello, jonka mä voisin näyttää. Siis rannekello. Rannekello. Siis tässä on nyt niinku kelloa, mitä mä oon ostanut eBaystä. Ja tota, ensin on tällainen musta kello, josta on nyt niinku mennyt tää rikki, tää lenksu mennyt rikki. Ja tota, tää on vähän pysähtynyt, tai siis kyllähän tää nyt tässä pyörii, mutta tää on ihan väärä säistö ja ei pysy mitenkään ajassa. Mut siis mä oon käyttänyt tätä jonkun verran. Tällainen tekonahka, remmi ja ruusukultainen kellotaulunen perus. Ja tota, koko on ihan hyvä tällaiseen aika pieneen kirranteeseen ja tähän saatu sieltä tehtyä lisää riikiäkin, jos niinku tarvittais. Siis. Että tosi kiva kello, ei nyt oikein kestänyt, mutta taidan ostaa uuden, koska tää oli kuitenkin silleen tosi nätti. Tällainen mä tykkään tästä ohuasta remmistä. Okei, ja sit seuraava on tällainen feikki Casio
vähän tällaista 80-luvun romantiikkaa tuon tähän. Tässä on tosiaan tällainen digitaalinen kellotaulu ja tällainen hopeavärinen ja siis tää tuntuu aika tällaiset, kuulostaa aika tällaiset halvalt, että tää voisi niinku hajota. Mutta tää on kyllä kestänyt mulle parhaiten. Ja tässä on tosiaan, tät voi säätää niinku ihan mihin vaan kohtaa. Mä en enää muista, miten se tapahtuu. Toi piti jotenkin nostaa ja sitten tää liikkuu tän niinku komatkalla. Niin tää on tosi helppoa säätää just niinku oikeaan kohtaan. Sen jälkeen se voi joka aamu vaan laittaa ranteen silleen klips. Ja siis, joo, jos tykkää tästä tyylistä, niin on tää ihan sika siisti. Ja seuraavaksi mulla on tällainen, tää on tällaista niinku silikonia. Valkoinen kello, jossa on kans vähän niinku ruuskultaa ja tää on kans niinku pysähtynyt. Mut siihen asti, kun tää toimi, niin tää oli oikein kiva. Tosi tällainen siisti. Ei tässä oikein mitään jännää sanottavaa. Mut tosi kiva kello. Ja sit viimeiseksi mulla on tässä vielä tällainen kello, joka vielä toimii. Tässä on jännä tää kellotaulu. Siinä on tällaiset niinku, vähän niinku vesivärimaalaus. Siinä on maljakoita ja kukkia taustalla. Mut tää on tosi tällainen nätti. Ja valkoiset kellot on kivoja. Oikein hyvä. Ei oo mennyt vielä mitenkään rikki. Nätti kello. Eli siis mä oon ostanut eBays niinku jonkun verran aurinkolaseikit. Mä en tiedä, olis tää hyvä idea kuvata nää aurinkolaset nyt, koska mä oon tilannut vielä yhdet, jotka ei vielä tullut. Aurinkolaseja olen tilannut muutamat. Ja tätä en nyt lähde kommentoimaan näiden niinku silmiä suojaavasta laadusta oikein mitään, koska no en nyt osaa sanoa, että onko mun näkö heikentynyt näitä käyttämällä TMS. Mutta ihan kivoihan nää on ja ei mulla ole mikään näistä vielä mennyt rikkiä sillä lailla. Mut kuitenkin siis tässä on tällaiset pyöreät nää aika sepet. Mä en edes tiedä, minkä takia mä oon ostanut näköjään aurinkolaseja, koska mä en ite niinku edes jotenkin mun nenälle ei sovi aurinkolasit, mut mä nyt kuitenkin tykkään näistä. Niin siis tässä on tällaiset mustat, tällaiset kivat. Nää on ihan sepet. Ja sitten tässä on tällaiset. Näissä on nyt jotain paskaa, mutta toivottavasti se ei hirveästi näy. Tällaiset. Näissä on hieno peilipinta. Onks nää vähän vinot? No on nää, jotka on ehkä vähän vinot. Nää on aina ollut. Mä en tiedä, johtuuko se noista nenätuista. Niitä vois kyllä siirtää. Mä en oo vielä niinku käyttänyt näitä silleen oikeesti. Et ehkä mä sit jossain vaiheessa laitan noin nenätuot silleen hyvin. Sitten tällaiset, nää on ehkä mun lemppari. Nää on sika makea musta. Nää on siistit. Tää peilipinta on tosi makea. Tää väri on siisti. Ja sitten mä tykkään muutenkin tästä matskusta, kun nää on tällaista niinku cloudy, mut läpinäkyvää muovia. Sitten mulla on tällaiset, nää ei niinku oikeastaan yhtään mun tyyliset, mutta mä näin nää jollain niinku kuvassa. Ja sit mä olin vaan silleen, että nää on tää vitu siistiä, että mä tarviin noita. Ja siis ne on ne Ray-Banin oikeudet, jotka on vähän sellaiset pienemmät. Mä en muista nyt, sit mä olin nimeä joka tapa kuin mua. Mut niin. Mä näen mun ripsin näistä. Nää nyt on tällaiset. On nääkin siis makeet, mutta en mä tiedä sopiks mulle tällaiset, mutta toisaalta sille on niin paljon väliä, koska mä en edes näe itteeni, kun mä käytän niitä. Sitten tässä on tällaiset, joita mä en tilannut niinku mitenkään tosissani. No en mä näet mitään niinku oikeesti vaan. Siis mä oon tilannut nää kaikki vähän silleen, että no ne näyttää siisteiltä, tosta ja vaan katsotaan sitten miltä näyttää. Nää oli enemmän silleen, että mä ajattelin, että nää vois näyttää siistit jossain asuvideosta. Mulla oli vaikka obsessio, että mulla oli pakko saada nää. Kaikki näyttää näin muuten tosi vihreältä. Näissä on ihan siistit nää peililinssit. Ja siis on tää nyt makea tällaista laserleikattua kultaa. Ja kuvioituu. Ja nää on niinku niin tällaiset boss-lasit. Mut en mä tiedä tulisiks mäkin käyttää näitä niinku ulkon missään. Ehkä nyt myös sen takia, koska mun vähän häiritsee, että kaikki näyttää näin vihreät. Mä en kyllä oikein tykkää siitä. Sitten vielä tällaiset, jotka nää on nyt niinku yhdet mun uusimmat. Huomasin, että eBayhin on tullut jotain uusia tyylejä malleja ja sit niitä. Siellä oli tällaisia ja sitten ne 14 euroa, jotka mä ostin. Mut niin. Nää on nyt tällaiset. En mä tiedä näistäkään, että tuuks mä käyttää näitä, koska nää on ihan hirveän isot. Mä en tosiaan olettanut, että nää tulee olemaan näin isot.
Mut mä tykkään tästä, että nää on, niinku, nää on jotenkin tosi futuristiset, koska nää on tällaista läpinäkyvää muovia ja sitten tällaiset hopeat linssit. Ja sitten nää sivutkin sangat on aika siistit. Et nää on musta kyllä ihan makeet, mut en mä tiedä sopiks nää mulle, koska nää on näin isot. Tässä oli siis mun kaikki ostokset tällä kertaa. Jos te olette uusia mun kanavalla, niin tilatkaa ihmeessä. Ja tykätkää tästä videosta, jos tykkäsitte, jos haluatte nähdä lisää tällaisia samanlaisia eBay-ostosvideoita. Me nähdään ensi videossa. Moi moi! Kiitti kun katsoitte videon. Moi moi! It's Wingardium Leviosa!